Terve. Täällä Kemijoen varrella Pohjanrannassa olen kesääni viettänyt. Aika paljon on ollut aikaa lepoon ja virkistäytymiseen, mutta työtäkin täällä on riittänyt ennen muuta sen vuoksi, että meillä on täällä meneillään suuret rakennushankkeet. Rakennetaan kylpylää ja uusia kokoustiloja ja siihen liittyen sitten näitä rakennuksia on muutenkin kunnostettu. Poliittisen toiminnan suhteen kesä on myöskin vilkastumassa. Minähän tein heinäkuun puolivälissä kansalaisaloitteen kansanäänestyksen järjestämiseksi Suomen jäsenyydestä euroalueessa. Nyt olen käynnistymässä yleisötilaisuuksien sarjan. Rovaniemeltä se alkaa ja Kokkolaan se päättyy, niin että elokuun loppupuolella tulen vierailemaan kaikissa Suomen maakuntakeskuksissa. Näissä tilaisuuksissa on mahdollista allekirjoittaa tuo kansalaisaloite. Kerron, mistä siinä on kysymys ja vastaan mielelläni myös kysymyksiin. Kuun vaihteessa käynnistyy myös Euroopan parlamentin työ. Heti ensimmäisenä kokouspäivänä, elokuun viimeisenä päivänä parlamentin ulkoasiainvaliokunnassa käsitellään minun raporttiani, joka käsittelee Euroopan unionin asemaa yhdistyneissä kansakunnissa ja sitä, kuinka me voisimme vahvistaa Euroopan unionin vaikutusmahdollisuuksia maailmanlaajuiseen kehitykseen. Tämä on Euroopan parlamentissa uraa uurtava raportti, mitä vastaavaa aikaisemmin ei ole tehty. Ja syksyn mittaan sitten tulee paljon muita töitä sekä ulkoasiainvaliokunnassa että kehitysvaliokunnassa, mutta mehän kaikki parlamentin jäsenet osallistumme kaikkien asioiden käsittelyyn niin, että työtä kyllä siellä riittää.